No niin, pitkästä aikaa aletaan tulemaan Kinnaslampi kuunnelmien aiheista kuunnelmaa, mutta tällä kertaa on luvassa jotain todella erikoisen kuuloista vaihtoehtoista historiaa, johon liittyvän inspiraatio sain, kun muistelin tuossa kesällä 5 vuotta sitten tekemääni matkaa Hollannin maan eteläosissa sijaitsevaan Maarlinassaan kuntaan, joka jakaa maarajaa tai siis oikeastaan maarajoja belgialaisen Baarle-Hertogin kunnan kanssa. Ja jotta ymmärtää sitten, että miten erikoista seudusta on kyse todellakin, niin tässä, tässä ja tässä näette kuvallista todistetta siitä, että kuinka Hollanti-Belgian rajaa menee todella monenlaisissa paikoissa näiden kahden kunnan alueella, ja eräät noista rajoista menevät tavallisten ihmisten kodeissa. Eli toisin sanoen, tällä hetkellä ihan aikuisten oikeasti elää elämänsä ihmisiä, joiden asunnon etuovi ja keittiö ovat Hollannin puolella, ja vaikkapa makuuhuone ja suihku ovat Belgian puolella. Kyllä, täyttä totta puhun. Mutta sitten kekkasin kehitellä kesän aikana vaihtoehtoisen aikajanan sekä nykyhetken, jossa Hollannin ja Belgian välinen vapaa liikkuvuus lakkaa kokonaan. Vanhan ajan passin tarkastukset menevät tekevät paluun maiden välisille rajoille, ja mitä tulee etenkin näiden kahden Baarlen väliseen eloon, niin rajan ja passin tarkastukset tulevat tässä vaihtoehtoisessa aikajanassa monien tuhansien ihmisten koteihin, joka siis tarkoittaa sitä, että ihka eläviä rajavartioita niin Hollannista kuin myös Belgiasta alkaa olemaan fyysisesti ihmisten kotien sisätiloissa. Kuulostaa varmasti monista teistä täysin absurdilta, mutta tämä on tätä vaihtoehtoisen historian hienoutta. Totaalisen hölmönkin kuulonen aikajana, taikka todellisuus voidaan saada kuulostamaan realistiselta. Tässä seuraavaksi kuulemme kuvitteellisen dokumentin, joka lähetetään tässä vaihtoehtoisessa aikajanassa Yle TV1 maanantai-illassa kello 20.20 ennen perinteisiä 8:30 uutisia, ja jonka nimi on Suomalaiseloa rajoilla Baarle-kuntien, jossa keskiössä on jo monta vuotta Hollannissa asunut Josefin Häitinga, tyttö nimeltään Kinnaslampi, joka Suomen eteläosista Vihdin kunnasta on lähtenyt asumaan rakkauden perässä viime kädessä Hollannin maan eteläosiin todella erikoislaatuisiin olosuhteisiin, jossa rajavalvonta ja tarkastukset passien vilauttamisen ohella ovat täyttä arkipäivää aina useiden ihmisten kotien sisätiloja myöten. Dokumentissa on esillä myös hänen hollantilainen Kevin niminen aviomiehensä sekä heidän tuossa vaiheessa 12-vuotiaat kaksostyttäret Milla ja Milka, joilta myös suomen kieli sujuu ainakin jossain määrin. Lisäksi aivan sattumalta dokumentin sisältöön tarttuu Baarle-kuntien seudulla matkalla olevat isä ja poika Tapio ja Jaakko Isoaho Vihdin kunnasta päin, josta jälkimmäisen yhteinen historia Josefiinin kanssa käy ilmi dokumentin kuluessa. Joten eipä tässä muuta kuin aloitetaan kuuntelemaan todella oudon kuuloista vaihtoehtoista nykyhetkiä Hollannin ja Belgian väliseltä rajaseudulta Euroopan länsiosissa, joissa liikkuminen ei ole todellakaan vapaata edes ihmisten kodeissa. Dokumentin toimittajana toimii Jenni Hallamaa niminen nuori ulkomaan toimittajan alku. Arvoisat katsojat, tervetuloa läpeensä tarkkaan valvottuun osaan Euroopan läntisiä mannermaita Hollannin ja Belgian välisillä rajaseuduilla. Minä olen Jenni Hallamaa ja tässä dokumentissa saamme kuulla todella ainutlaatuista ulkosuomalaisen tarinaa maailman kolkasta, joka siis Euroopassa sijaitsee, mutta jossa passia pitää monien tuhansien ihmisten näyttää käytännössä jokaisessa elämässä tilanteessa kotikuntaansa alueella. Ja eräs noista tuhansista on Hollannin maassa jo usean vuoden asunut ja Suomen Vihdistä maailmalle lähtenyt Josefin Kinnaslampi, tai siis nykyään sukunimeltään Häitinga. Anteeksi, yskäsin. Pahoitteluni siitä. Mutta jotta ymmärrämme paremmin, että millaisessa tilanteessa hän on elänyt jo ennen kokemiaan suuria mullistuksia rajojen ylittämisen saralla elämänsä jokaisena päivänä, niin annetaan Josefiinin itsensä kertoa tarinansa oman kotiinsa olohuoneen ruokapöydän äärellä. Hei ja monet terveiset sinne Suomeen. Minä olen Josefin Häitinga, oma sukuani Kinnaslampi, aikas lailla hollantilaistunut perheen äiti ja kirjastonhoitaja täältä Baarle-Nassausta Hollannin eteläosista. No, miten olen tänne päätynyt? Asiahan meni silleen, että
Tuossa noin 15 vuotta sitten tulin vaihto-oppilaana Amsterdamin yliopistoon opiskelemaan hollanninkielistä kirjallisuutta, sillä jo ala-asteen vuosina kiinnostun Hollannista maana ja kulttuurina hyvin paljon. Ja vaikka vain parisen vuotta minun piti täällä Hollannissa viettää, niin opiskeluideni alkuvaiheessa tutustuin yliopiston pääkampuksen polkupyöräparkissa nykyiseen aviomieheni Kevin Heitingaan, ja siitä sitten yhteiselomme alkoi. Ja mikä toi teidät kaksi nimenomaan tähän hyvin erikoislaatuisen paikkaan Hollannin ja Belgian rajaseuduille, joita nykyään valvotaan todella perusteellisesti? Kevin on alun perin lähtöisin melko läheltä Paarle-kuntia, Tilburgin suurkaupungista, tuulimyllyjä työkseen valmistaneen Jaapin ja naistutkimuksen professorina Amsterdamin yliopistossa toimivan Melissan ainoa lapsi. Ja jo pikkupoikana vanhempiensa ollessa vielä yhdessä Nassaun ja Hertogin alueella he kävivät lomailemassa. Naimisiin menemisen jälkeen päätimme aloittaa uuden elämän avioparina hyvin ainutlaatuisissa olosuhteissa. Ja tuossa 12 vuotta sitten saimme nämä suloiset kaksostyttäremme Milan ja Milkan. Suomea he eivät osaa kovinkaan hyvin, mutta silti äidin mussukoita ovat. Entä mitä te, Kevin ja Josefin, teette työksenne? Minä, Josefin, olen kirjastonhoitajana Paarle-kuntien yhteisellä kirjastolla. Lisäksi opetan etäyhteyksien avulla pääasiassa hollanninkielisen kirjallisuuden historiaa muutaman kerran kuukaudessa. Ja minä, Kevin, olen De Bieregrens nimisessä lähiruokakaupassa töissä. Ajoittain olen kassalla ja välillä taas täyttämässä hyllyjä. Nämä meidän prinsessat Milla ja Milka käyvät puolesta ala-astetta Paarle Hertogin kautta Belgian puolella rajaa. Ihana reippaita koululaisia tässä näet, Jenni, hyvä. Kiitos kehuista, äiti. Olkaa hyvät, Milla ja Milka, äidiltä molemmat suukun saatte. Pus, pus. Mutta mennään siis pääasiaan. Kuinka ja milloin tämä ympärillämme oleva erittäin tarkka rajavalvonta tätä teidän perheen oman kodin sisätiloja myöten oikein alkoi? No, asiahan meni silleen, että tyttöjen ollessa 7-vuotiaita, eli 5 vuotta sitten, saimme kuulla Hollannin yleisradioyhtiön uutisista, että Hollannin ja Belgian välinen vapaa liikkuvuus lakkaa totaalisesti ja vanhan ajan passitarkastukset alkavat jälleen. Ja aivan erikseen saimme tämän hollantilaisen Marlenassaun kunnalta erikseen paperipostia, että koska kotimme keittiö ja eteinen ovat Hollannin puolella rajaa, ja yläkertamme makuuhuoneet ja WC- ja suihkutilat ovat Belgian puolella rajaa, niin kotimme tulee 24 tuntia vuorokaudessa 7 päivänä viikossa tavalla hoidettava rajavartiointi. Eli kaksi täysin elävää ja oikeaa rajavartijaa, toinen Hollannista ja toinen Belgiasta, päivystää kotimme sisällä Hollanti-Belgia rajaa useamman tunnin mittaisissa vuoroissa. Ja tuolla päin näkyykin jääkaapin kohdalla hollantilainen rajavartiomies työnsä äärellä. Hän on Dennis, monesti ennenkin täällä meillä ollut rajavartioinnin veteraani. Tosin teen selväksi, ettei häntä eikä ketään muutakaan rajavartijaa kiinnosta, mitä minä, Kevin tai tytöt teemme kotona, kunhan vaan tottelemme rajan ylittämisen määräyksiä. Täällä Paarle-kuntien alueelle rajavartioinnin tehtäviä tekeville on tehty perusteellinen psykologinen testaus, ettei esimerkiksi kukaan luonnehäiriöinen ihminen ole vaikkapa täällä kotonamme minun ja tyttöjeni lähellä. Hyvä kuulla, mutta mitä sinä, Kevin, ajattelet tästä kaikesta ympärilläsi? Näköjään passin tarvitset mukaan, kun suihkuun menet. Alkuun juu oli tämä kaikki hieman omituista, mutta onneksi olen näiden elämäni tärkeimpien ihmisten, Josefinin, Milan ja Milkan kanssa sopeutunut hyvin tähän erikoiseen olemiseen Paarle-kuntien kautta Hollannin ja Belgian rajoilla. Entäs te tytöt, mitä haluatte sanoa TV-suuntaan? Minä, Milka, osaan hyvin elää kotona, kun on aina passi mukana. Läksyjen tekeminen ja kavereiden kanssa ajan viettäminen sujuvat hyvin minulla ja siskollani. Vai mitä, Milka? Sanon samaa. Passin kanssa olemme jo isoiksi tytöiksi kasvaneet. Ja ennen kuin lähden Josefiinin
ja hänen tytärten kanssa tutustumaan ulos Haitingan perheen kodista ulos Bavaren-Nassaun ja Hertogin todella ainutlaatuiselle seudulle, jossa näkyy rajavartijoita hyvin monessa paikkaa, arkisten aherusten parissa, oikein mukavan aurinkoisen lämpimässä kevään säässä, niin ajattelin tuolla käyntini hetkellä Josefin Haitingan nykyisessä Hollannin kodissa olleita rajavartijoita kysellä ajatuksiaan hyvin erikoisesta työtehtävästään, kun kerran tavallisen suomalais-hollantilaisen lapsiperheen kodin sisällä he Hollannin ja Belgian rajoja vartioivat. Ensiksi hollantilaisen Dennis rajavartijan kohtasin ja sitten hänen belgialaisen naispuolisen kollegansa ajatuksia kuulin myöskin, mutta kohteliaasti annan ensiksi naiselle puheenvuoron. Näitä juttuja kuulla siis sain. Hei vain sinne Suomeen päin. Minä olen Isabella Mertens, ollut Belgian rajavartiolaitoksen palveluksessa jo 6 vuoden ajan. Ja vaikka olenkin monenlaista päässyt tekemään, niin on tämä homma WC-lähistöllä seisten rajavartijana täysin ainutlaatuinen. Mutta minkäs teet, kun tämän talon sisällä Belgian ja Hollannin välistä maarajaa menee? Olen samalla hyvin huomaamaton, mutta samalla todella näkyvissä, ja se juuri tekee tämän Haitingan perheen luona olemisesta todella kiintoisaa. Terve vaan, minä olen Dennis Kooman, Hollannin rajavartiolaitoksella töitä tehnyt mies jo 5 vuoden ajalta. Satamissa ja lentokentillä töitä tekeminen takavuosina ei ollut läheskään niin erikoista kuin täällä oleminen tavallisen yksityiskodin jääkaapin lähellä. Mutta samalla teen täysin selväksi, että minulla ja Isabellalla, kuten muillakin kollegoillamme, on hyvin korkea ammattietiikka. Eli toisin sanoen, minulla ei ole mitään lupaa tuon takanani näkyvään jääkaapin sisältöön ilman talon isännän tai emännän lupaa. Ja sitten siis lähden Josefinin ja hänen tyttärien Milan ja Milkan kanssa kylille päin. Anteeksi jälleen. Päin jalan kulkien, enkä todellakaan voinut olla huomaamatta todella erikoista elämänmenoa Barlekuntien rajoilla. Rajavartija tuntui olevan lähes joka paikassa. Melkein jokaiseen ihmiselämän toiminnan suorittamiseen piti passia vilauttaa ruokakaupan toisessa päässä käymisestä aina julkisessa WC:ssä käyntiä myöten. Tosin sentään hengittämiseen ei passin näyttämistä rajavartijalle tarvinnut toimittaa. Jatkaessani matkaani Josefinin ja hänen tyttärien kanssa huomasin ympärilläni Barle-kuntien ainutlaatuisen rajaseudun erikoisuudet. Jatkaessani matkaani ja haastatellessani alueen asukkaita rajojen molemmilta puolilta kuulin monenlaisia tarinoita ja ajatuksia elämästä rajan läheisyydessä. Tässä joitakin niistä kerrottuna. Eräs paikallinen kahvilan pitäjä, joka oli asunut alueella koko elämänsä, kertoi, kuinka rajan läheisyys on vaikuttanut heidän arkeensa. Aluksi tämä oli vähän outoa, mutta tottuu siihen kyllä. Onhan tässä omat haasteensa, mutta samalla se tekee meidän alueesta todella erityisen. Asiakkaat tulevat kauempaakin kokemaan tätä rajan kummallisuutta nähdäkseen rajavartijoita todella erikoisissakin paikoissa. Ja sitten eräs nuori opiskelijamies, joka oli muuttanut Hollannin kautta Barlinassa puolelle asumaan opiskeluita varten, kertoi. Onhan tämä erikoista, mutta samalla se tekee tästä paikasta mielenkiintoisen. Opiskelijat puhuvat siitä usein ja yrittävät usein kuvata kavereilleen, miten rajat kulkevat kotien sisällä, ja monissa kodeissa on monesti 2 rajavartijaa sisällä päivystämässä vuorokauden ympäri. Eräs sitten vanhempi naispuolinen asukas Belgian kautta Paare Hertogin puolelta rajaa, anteeksi jälleen, ja puolestaan hymyillen totesi: me olemme tottuneet tähän. Lapsemme ja lapsenlapsemme ovat kasvaneet täällä. Ja heille tämä on normaalia, suorastaan uutta ja pysyvää normaalia oikeastaan. Tämä on meidän kotimme ja olemme ylpeitä siitä. Rajavartija toisensa jälkeen on tutuksi tullut. Anteeksi, yskäisyni, kun niitä omissa kodeissaan tavata voi. Ei,
anteeksi minunkin taholta yskäisy. Kevin Häitingan, Josefin aviomiehen ja Milan ja Milkan isän työpaikalla Parlekuntien yhteyden anteeksi, matka yskää pukkaa kovasti. Lähikaupan tiloissa on monet tuotteet sijoitettu eri puolille rajoja. Sukkia esimerkiksi saa Hollannin puolelta ja saksia puolestaan Belgiasta päin. Ja vaikka aluksi monille asiakkaille tuotti hankaluuksia asioida kaupassa, pitäen koko ajan passia hollilla, jotta saisi joko sukkia tai sitten saksia, niin nykyään asiointi Kevinin työpaikalla sujuu valtaosalla asiakkaista oikein sujuvasti. Kohtaan myöskin päivän mittaan kaksi suomalaisturistia Vihdistä Helsingin läheisyydestä ja samalla myöskin Josefinin lapsuuden maisemista kotoisin olevat Jaakko Isoahon ja hänen isänsä Tapion, jotka ovat tutustumassa tähän hyvin erikoislaatuiseen alueeseen Hollannin ja Belgian rajaseudulla. Ja kohdatessaan minun ohella myös Josefinin huomaa Jaakko puhuvansa entiselle yläasteaikojensa aikaiselle tyttöystävälleen. Mutta mitään pahoja fiiliksiä ei noiden entisten rakastavaisten välillä näytä olevan. Ja Jaakko lähtikin sitten Tapio isänsä kanssa nauttimaan Barle Hertogin puolella myynnissä olleita autenttisia belgialaisia oluita. Ja mitä tulee vielä Josefinin itseensä omiin kokemuksiin omalla kohdallaan töissään kunnan kirjastolla, joka on siis molempien Barle-kuntien yhteinen, niin perusarki itsessä on edennyt jo pitkään täysin normaalisti, vaikka rajavartija myös kirjaston sisältä löytyy joka päivä kellon ympäri. Ihminen on pohjimmiltaan sopeutuvainen olento, totesi Josefin esitellessään samalla työpaikkaansa ja muutenkin vahvaa intohimoa kirjoja kohtaan kulttuurin muotona. Juurihan kirjallisuuden tutkimisen takia Josefin oli takavuosina Hollantiin muuttanut, siis alun perin ihan vain vaihto-oppilaana. Vaikka alueella asuvat ihmiset tottuivatkin erikoisen tilanteeseen, oli selvää, että elämä rajan läheisyydessä vaatii jopa edelleen sopeutumista ja erityistä huomioimista arjen askareissa. Rajavartijat olivat tärkeä osa tätä järjestelyä, ja heidän tehtävänsä oli varmistaa, että rajan ylitykset tapahtuvat sääntöjen mukaisesti aina ihmisten monien sellaisten kotien olohuoneita ja suihkutiloja myöten. Tehtyäni siis jalan tutkimusmatkaa Barlekuntien alueen ihmisten tarinoihin ja elämän menoon pääti palata takaisin Häidingan perheen kotiin ja kysellä heiltä vielä lopuksi, miten he tunsivat asuvansa näin erikoisessa ympäristössä. Olemme tottuneet tähän, sanoi Josefin. Alussa se oli siis juu haastavaa, mutta olemme oppineet elämään tämän kanssa. Niin minä, mieheni Kevin ja kaksoistyttäremme Mila ja Milka. Tämä on meidän kotimme ja me rakastamme tätä hyvin ainutlaatuista aluetta, jossa asuu yhteensä noin 8000 ihmistä, 6000 suurin piirtein Hollannin puolella ja vähän yli 2000 Belgian puolella. Niin, tämä on meidän uusi normaalimme ollut jo todella pitkään, vahvisti Kevin. Olemme oppineet sopeutumaan ja tekemään parhaamme tässä tilanteessa. Tyttärämme Mila ja Milka ovat onnellisia tässä todella turvatussa ympäristössä, ja se on meille tärkeintä. Minä, Jenni Hallamaa, päätän tämän todella ainutlaatuista asiaa käsittelevän dokumenttini tätä kaikkia toteamalla. Barle Nassau ja Barle Hertog ovat paikkoja, joissa rajat eivät ole vain kartalla, vaan myös arjen todellisuudessa. Tämä ainutlaatuinen seutu Hollannin ja Belgian välisellä rajaseudulla kertoo tarinan sopeutumisesta, yhteisöllisyydestä ja siitä, mitä ihmiset voivat elää ja kasvaa ympäristössä, jossa rajat ovat hyvin vahva osa tavallisen arjen pyörittämistä kotiolosuhteissa neljän seinän sisälläkin. Tämä täällä kokemani on tarina, joka opettaa meille aivan kaikille avoimuutta ja ymmärrystä erilaisuutta kohtaan. Päätän raporttini täältä tähän Hollannin ja Belgian hyvin ainutlaatuisilta rajaseudulta. Kiitos seuraamisestanne. Joo, näin siitä saatiin pitkästä aikaa kinnaslaapikuunnelmien
sarjani jatkettua. Toivottavasti tykkäsitte. Tässä syksyn mittaan koitan seuraavaa osasta tulemaan laittamaan, kunhan vaan kerkeän, toteaa siis allekirjoittanut, eli Alpi. Monet kiitokset mukaan olostanne ja olkaa ihmeessä jatkossakin mukana menossa. Lupetellaan lähiaikoina lisää jälleen oikein kivasti. Moikka moi ja oikein mukavaa syksyn jatkoa jokaiselle teistä.